Lähdetään liikkeelle siitä, että miltä se viitoskäytävä teidän näkökulmasta oikein näyttäytyy. Valtteri, olet aluekehityksen asiantuntija ja Paula olet yrityselämän, elinkeinoelämän asiantuntija. Niin aloitetaan sitä aluekehityksen puolelta. Miltä se viitoskäytävä näyttää? Joo, kiitos. Mielenkiintoinen näkökulma on mielestäni tämä nimenomaan vyöhykeajattelu tässä aluekehityksessä, että viitoskäytävähän, niin jos lähtee vielä siitä PTT:n tekemästä raportistakin, on hyvin merkittävä taloudellinen käytävä koko Suomen ja itäisen Suomen näkökulmasta, että taisi olla 7% bruttokansantuotteesta tuotetaan täällä viitoskäytävän alueella ja just kun tätä käytäväajattelua lähtee purkamaan auki, niin mun mielestä se tietenkin aina nojautuu johonkin tiettyyn niin kuin fyysiseen runkolinjaan, mikä tietysti tässä tapauksessa on se vitostie ja tämä raideyhteydet täällä, mutta ennen kaikkea, että mitä siellä on se mielenkiintoinen näkökulma, jolloin se tuo nämä erityyppiset alueprofiilit tästä niin kuin vitoskäytävän varrelta esille, että sitä voidaan tässä varmasti purkaa nyt vähän hetken päästä vähän tarkemminkin, mutta ennen kaikkea se, että on erityyppisiä alueita ja ennen kaikkea ehkä tietysti niin kuin Kuopio keskellä vahvana kasvukeskuksena ja sitten on erityyppisiä profiileita eteläisestä Savosta, Mikkeli ja pohjoisesta sitten taas Ylä-Savo vahvana vientikeskittymänä ja pohjoisesta sitten vielä Kainuuta ja Kajaania ja sitten matkailualueita tällä matkan varrella. Että näitä varmaan kaikkia voidaan tässä niin kuin, sekä sen merkityksen että sisällön ja teemojen osalta käydä sitten tarkemmin läpi, mutta että tämä ehkä niin kuin käytävä näkökulmasta on se merkittävää, että se on tärkeä osa itäisen Suomen kasvua ja kehitystä ja koko Suomen näkökulmasta merkittävä käytävä. No entäs Paula, niin yritysten näkökulmasta, miltä se viitoskäytävä näyttäytyy? No minulle ja varmaan täällä oleville yrityksille niin tämä näyttäytyy hyvin tärkeänä, hyvin rakkaana ja hyvin merkityksellisenä alueena osa Suomea. Et mä en yhtään pysty ymmärtämään enkä allekirjoittamaan nyt esimerkiksi viime vuoden aikana tätä erilaisia mediareportaaseja, missä Itä-Suomesta noin kokonaisuutena on luotu hirveän semmoinen synkkä ja jopa ahdistava kuva, että en ollenkaan tunnista tällaisia merkkejä. Mutta just niin kuin Valtteri sanoi, niin viitoskäytävä on merkittävä kasvukäytävä, 5 maakuntaa, oliko niitä nyt 48 kuntaa sen sisällä ja strategisesti tärkeä, luonnonvarojen kannalta tärkeä, tuleva matkailun helmi alueena, jos ajattelee Suomea. Et mä näen kyllä positiivisia näköaloja. Ja varmaan tämmöinen monipuolisuus, niin se tuo aluekehityksessä puhutaan paljon resilienssistä, niin tuo siihen, että monipuolisuus niin kuin kaikissa asioissa on eittämätön vahvuus ja voiko sanoa, että semmoinen mahdollisuuksien oikein semmoinen kultalähde. Joo, juurikin ehkä näin, että niin kuin tällaisen käytäväajattelun vahvuus, niin kuin äsken toi esille, että nämä erityyppiset vahvuudet kytkeytyy tässä vitoskäytävällä yhteen. On tosiaan sitä niin kuin totta kai tuotannollista puolta ja alkutuotanto on vahvaa täällä, mutta juuri tällaiset, niin kuin mennään varmaan enemmän tuossa Paulankin kanssa siihen niin kuin elinkeinopuoleen, että on juuri vahvoja niin kuin tiettyjä alueita. Kuopiokin vahvasti profiloitunut tietenkin erityisesti vaikka lääke- ja terveysalojen alan näkökulmasta ja sitten siellä niin kuin tuotu esille tämä Ylä-Savo sitten vahvasti vaikkapa tämän vientivetoisen teknologiateollisuuden ja sitten taas niin kuin vahvan alkutuotannon kautta ja elintarvike- ja biotalous laajemmin niin kytkee sitten taas hyvin paljon tätä koko itäistä Suomea ja sitten näitä kyseisiä maakuntia yhteen, että monia vahvuuksia kyllä löytyy ja monipuolisesti, että se tuodaan aika monesti yksipuolessa näkökulmassa esille ehkä tämä itäinen Suomi. Joo, se on ihan taivaan tosiaan, niin kuin sanoit, että toimialojen monipuolisuus ja samalla yritysten monipuolisuus, niin se on ollut ehdottomasti myös ja on edelleen Itä-Suomen vahvuus. Että jos ajatellaan esimerkiksi koronakriisistä toipumista, niin eri toimialat oli huonommassa asemassa tai tilanteessa kuin toiset. Eli monipuolisuus on kannatellut koko tätä Itä-Suomea.
Ja sitten vielä jos ajattelee, että Itä-Suomessa on hyvin laajasti sekä suuryrityksiä että sitten pieniä yrityksiä, niin myös tämä yritysten koko. Ja yritysten kokoerot toisaalta, niin sekin voidaan nähdä myönteisenä asiana, että tällaiset suuret veturit sitten vetävät omaan toimialansa ja niin semmoiseen yhteistyöhön sitten pienempiä toimijoita, että syntyy semmoisia luontaisia verkostoja. Että kyllä mun mielestä siinä mielessä Viitoskäytävä ja Itä-Suomi on huomattavasti paremmassa asemassa, jos nyt ajattelee tätä talouden taantumaa esimerkiksi kuin moni muu alue tällä hetkellä Suomessa. Jos teidän pitäisi mainita jotain tämmöisiä helmiä toimialoja tai yrityksiä nimeltä, jotka on sanotaanko Suomessakin huonosti tunnettuja, mutta ovat niin kuin globaaleja huippuja, niin mitä tässä Viitoskäytävällä olisi semmoisia, joita kannattaisi nostaa enemmän näkyviin? Paula varmasti hyvin tuntee laimin nämä, mutta ehkä just nämä, että tuossa äsken jäi ehkä mainitsematta juuri tämä niin kuin matkailun näkökulma, on tässä valtavia niin kuin matkailukeskittymiä ja potentiaalia edelleen, että on sitten Tahkon tai Vuokatin matkailusta kyse tai sitten juuri näistä Ylä-Savon vientivetureista, Ponssesta, Normetista tai sitten Kenellekin tai tällaisia, on ollut niin kuin hyvin vahvaa tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoimintaa näkyy kyllä niin kuin erityisenä poikkeuksena monissakin tilastoissa, että tällaisia vahvuuksia löytyy ja juuri tämä vaikka Kuopion terveyslääkeala, niin siihen eteen on tehty pitkään töitä ja siellä löytyy todella vahvoja toimijoita ja taas eteläisestä Savosta yhtä lailla on se sitten tuotannollista ja metsäbiotalouteen liittyviä toimijoita tai sitten myöskin monille muille aloille, että ehkä tämä niin kuin PK-yritysvaltaisuus on varmaan se tietenkin niin kuin kantava tekijä, niin kuin Paula tuossa toi esille, että ei ole toisaalta tullut sellaisia ihan valtavia hyppäyksiä, mutta eipä ole tullut samanlaisia notkahduksiakaan, että ehkä niin kuin sellaista toipumista näistä kriiseistä kyllä on varmasti ollut nopeampaa täällä kuin monissa muilla alueilla. Joo, luettelit tosi hyviä firmoja ja voin pian luetella lisää, mutta siitä meidän ehkä pitäisi päästä niin kuin pois, että kun katsotaan ne tiettyjä maakuntia tai alueita, niin ensimmäisenä aina nostetaan siis tietyt isot veturiyritykset ja useimmiten ne on pörssiyhtiöitä. Että aivan kun meillä on sellainen huono itsetunto suhteessa esimerkiksi pienempiin yrityksiin tai keskisuuriin yrityksiin, että nimenomaan tämä monipuolisuus, yritysten kirjo, ja se, että siinä on laajasti edustettuna hyvin oleellisia toimialoja. Meidän tapauksessa täällä Viitoskäytävällä nyt metsä, kaivannaisteollisuus, eli kaivokset, Terrafame nyt yksi iso toimija, Yara, Siilijärvellä ja niin edelleen. Ja sitten tietysti maatalous ja elintarviketalous. Plus sitten tietysti justiin nämä terveysteknologiat ja Finvectorin upeat investoinnit Kuopiossa ja niin edelleen. Mutta että jos mä ajattelen esimerkiksi Savon yrittäjien toiminta-aluetta, niin, eli joka on siis Pohjois-Savo, niin meillä on rapia 3000 yritysjäsentä. Ja me ollaan niin laskettu, että tämä yritysmäärä työllistää semmoinen 24 000–25 000 ihmistä. Niin se kertoo jotain siitä verkoston tärkeydestä ja toimivuudesta. Et silloin kun me puhutaan alueen vahvistumisesta, niin kyllä mä ehdottomasti kannustaisin kaikkia ihmisiä miettimään, että kuinka paljon sitä sinänsä huomaamatonta ja näkymätöntä elinvoimaa on sitten siellä yrityskentässä. Tämä on varmaan aivan totta, että kaikissa kartoissa ja visualisoinneissa niin joskus se yrityskoko on 100 tai 10 yritystä ja sitten se, niin se mikroyritysten verkosto, joka on niin kuin tavaton voimavara ja elinvoimaisuuden lähde, niin se jää niin kuin näkymättömiin, vaikka se on juuri se elinvoimaisuus, joka Itä-Suomessa on ja joka jää nyt sinne sen surkuttelun jalkoihin. Joo, olet ihan oikeassa. Että kyllä me menneisyydestä ja historiasta tiedetään, että Suomessa on ollut alueita, jotka ovat olleet tietyn toimialan varassa lähes yksinomaan. Ja sitten kun iskee joku yllättävä toimialaa kohtaava kriisi tai jokin muu murros, niin alue on hätää kärsimässä. Silloin tulee mukaan nämä ärmit ja muut vastaavat tukimuodot. Että siinä mielessä tämä on vähän sellainen, mun mielestä tämä koko Itä-Suomi ja Viitoskäytävä on sellainen joustava patja. Yksi, joka tuossa mainitsit, että tämä kaivannaiset on tyypillinen tälle Viitoskäytävälle.
Se on totta, mutta minua ainakin vaivaa se, että ei nähdä, että eihän ne kaivannaiset itsessään ole esimerkiksi mikään vientituote, vaan kysymyshän on se sitten Yaran lannoitteista tai Terrafamen akkukemikaaleista, niin kysymyshän on niin kuin kriittisestä kemian teollisuudesta Suomessa. Ja se saa vähän semmoisen, niin kuin, voisiko sanoa, huonon leiman sen takia, että kaivostoiminnasta meillä kaikilla on vähän niin kuin heikkoja muistoja. Sano vaan. Joo, ihan varmasti näin, ja monesti niin kuin unohtuu, että nämä on pitkiä arvoketjuja, joissa niin kuin aina ehkä joku nousee esille. Se unohtuu monesti se vaikka, että mitä nämä edellyttää ja minkälaista osaamista ja missä se osaaminen lopulta näihin asioihin löytyy. Ja niin se on niin kuin hyvä tuoda myöskin esille juuri näin, että ei ole kyse vain niistä luonnonvarojen hyödyntämisestä ja mitä sieltä löytyy, vaan minkälaista osaamista ja mitä yrityksiä lopulta siihen alihankintaketjuun kytkeytyy, mistä paljon löytyy myöskin itäisessä Suomessa ja tässä Viitoskäytävän varrelta, että nämä usein jää niin kuin unholaan, ja myöskin se, mitä olin tuossa sen lisäksi juuri kun korostetaan näitä, että liika vähälle huomiolle jää tällaiset, niin kuin tämä innovatiivinen yrittäjyys, mikä tästä Viitoskäytävältä voidaan nostaa esimerkkejä esille, niin myöskin tämä merkittävä korkeakoulujen rooli, että sehän on todella tärkeää täällä tämän Viitoskäytävän varrella on sitten kyse Itä-Suomen yhdistyneistä resursseista ja vahvoista osaamisista tai sitten ammattikorkeakoulujen osaamisesta. Noista kaivoksista tosiaankin vielä että siis me ollaan erittäin onnekkaita Suomessa, että meillä on maaperässä arvokkaita maametalleja ja sellaista, jota pystytään niin kuin jalostamaan. Ja kaivoksista sanoisin, että niihin liittyvät ongelmat ovat samantyyppisiä kuin voi olla millä tahansa teollisuuslaitoksella. Että kyllä me ollaan niistä edellisistä kaivosalaa koskevista ongelmista, niin ollaan menty harppauksia eteenpäin. Ja sitten todellakin, kun ajattelee vihreää siirtymää, niin sehän on aivan todella tärkeää, että me pystymme hyödyntämään ja kaivamaan meidän maaperästä ja jalostamaan edelleen ne metallit, jotka osaltaan vie meidät kohti sitten vihreää siirtymää, muun muassa akkumateriaalien osalta. Että mä hämmästelen, että tätä ei jotenkin nähdä Suomessa, että me ollaan liikaa niin kuin lukkiuduttu näihin yhdenkään sormella laskettaviin kaivoksiin liittyviin ympäristöhaittoihin. Tällä Viitoskäytävällä on tavattoman paljon muitakin raaka-ainevaroja kuin kallioperän mineraalit, ja keskeinen kysymys tietysti on se, että millä saataisiin ikään kuin niitä arvonlisiä vielä enemmän jäämään tälle alueelle, että mitkä teidän mielestä olisi niin kuin tärkeimmät toimialat ja keinot, että millä me pystyttäisiin niitä raaka-aineiden jalostusarvoa nostamaan? Se on hyvä kysymys ja siis sillä tavalla pitkä kaari, kun alkaa purkamaan auki, että onhan se ollut hyvin pitkään tämä jalostusarvon kasvattaminen niin kuin kysymyksenä itäisessä Suomessa ja muutenkin Suomessa näiden vaikka niin kuin, puhutaan sitten tästä kaivannaisista tai ennen kaikkea ehkä tuosta elintarvike- ja biotalouden muista sektoreista, että ei ole niin kuin yksinkertaisia toimenpiteitä ja niitä on pitkään jo tehtykin, mutta ehkä nämä tällaiset esimerkit, mitä nyt on vaikka sitten näistä tällaisista paikallista kiertotalouden keskittymistä, että miten saadaan paremmin hoksautettua se niin kuin, että miten toisen niin kuin jäte on toisen raaka-aine tai tällaiset ja vaikkapa se, mitä täällä liittyy vesiosaamiseen, on se sitten tuolla Kuopiossa tai Mikkelissä yhtä lailla, että ne julkisen ja yksityisen toimet on samassa suunnassa ja ne hyödyttää toisia, mitä tehdään vahvasti niin kuin, kehitetään siihen, on se sitten vaikka ketjujen jäljittämiseen tai näiden arvoketjujen jäljittämiseen tai puuraaka-aineessa tai sitten vesiosaamisessa kuultiin jo tänäänkin hyviä esimerkkejä siitä, miten Kuopiossa sitä niin kuin dataan liittyvää osaamista tuodaan mukaan, eli niin kuin se, että siihen yhdistyy sekä nämä julkiset että yksityiset toimet ja sitten vielä se, että niissä on eri toimijat vahvasti mukana ja viemässä niitä niin kuin toimia eteenpäin, että se osaaminen ja sitten se niin kuin, lisäarvo muodostuu täällä Suomessa eikä rajojen ulkopuolella. Mä lähden liikkeelle tästä meidän vihreästä kullasta, että kuitenkin siis Viitoskäytävän alueella on 1/3 Suomen metsävaroista. Ja tuntuu aina siltä, että kun paljon jutellaan myös uusista toimialoista tai jostakin
IT:stä tai jostakin muusta, niin aina toivoisi, että me pidetään kuitenkin mielessä sit sellaiset faktiset raaka-aineet, mitkä meillä edelleenkin on ja tärkeitä. Mutta sitten meidän toinen hyvin tärkeä raaka-aine on vaikka lehmänlanta. Se nyt ei ole raaka-aine, mutta se tarkoittaa siis sitä, että se, että meillä on täällä vahvaa karjataloutta ja maitotaloutta, se tarkoittaa sitä, että olosuhteet on erinomaiset. Meillä on nurmiviljely aivan loistava ja siitä syntyy tämä elintarviketuotannon haara, joka taas sitten eteenpäin poikii sitten mahdollisuuksia tähän biojalostukseen. Viittaa nyt esimerkiksi Keuruveden biokaasulaitokseen, joka on suunnitteilla rakenteella. Miten merkittävänä te näette niin kuin aluekehityksen kannalta eriasteiset oppilaitokset? Jos ei meillä olisi yliopistoja ja jos ei meillä olisi ammattikorkeakouluja, niin silloin voisi sanoa, että Itä-Suomi alkaa olla pois kehityksen kelkasta. Mutta aivan oleellisen tärkeä. Nyt meidän pitäisi vaan saada sitten myös esimerkiksi ulkomaiset opiskelijat, joita muun muassa Pohjois-Savossa on erittäin paljon, jäämään tänne. Ja muutenkin meidän pitää siinä mielessä pitää huolta, että tämä meidän henkinen ilmapiiri täällä ja vastaanottavuus esimerkiksi ulkomaiseen työvoimaan on hyvä, koska TKI ja tutkimus on kansainvälistä. Me halutaan tänne ihmisiä, jotka ovat pätevöityneet muualla maailmassa tai tuovat sitten lisää meidän korkeakoulujen tutkimustyöhön ja niin edelleen. Just näin, että kyllä se nähdään sekä Suomessa että laajemmin, että kyllä näiden korkeakoulujen merkitys aluekehityksessä on aivan olennainen ja se että miten ne näyttäytyy, että kyllähän juuri vaikka Itä-Suomen yliopisto tai nämä ammattikorkeakoulut täällä niin näyttäytyy vetovoimaisina ja niillä on kriittinen rooli, just kun alussa nostin vaikka Kuopion esille, niin kyllähän se aivan olennaisesti liittyy näihin korkeakouluihin ja oppilaitosten se vetovoima ja se, että ne osaajat tänne jää ja se, että just mitä Paula tuossa nostit esille, tämä niin kuin kansainvälisten osaajien näkökulma, niin on hyvin kriittinen, että se vetovoima ei ole pelkästään maan sisältä, vaan myöskin maan ulkopuolelta, että kyllä tämä niinku yhteys siinä, että mikä näkyy myöskin sitten monilla aluekehityksen mittareilla on tietenkin juuri se oppilaitosten rooli ja ne on erityisen vahvoja niinku aluekehittäjätoimijoita Itä-Suomessa, että tämän vitoskäytön varrella. Jokainen voi miettiä, että minkälainen olisi Lappi tai Itä-Suomi ilman ja Lapin yliopistoa ja sitten Itä-Suomen yliopistoa. Että silloin aikoinaanhan ne laitettiin suurin odotuksin pystyyn ja jokainen voitaisiin nyt vastaavasti miettiä, että minkälainen tilanne olisi sitten niin kuin IP-alueella, Itä- ja Pohjois-Suomen alueella, ellei esimerkiksi näitä kahta tärkeää yliopistoja ja ammattikorkeakouluja olisi. Joo, ja minusta ei sovi unohtaa myöskään toisen asteen koulutusta, että jos ajatellaan viitosvyöhyke on kuitenkin maa- ja metsätalouden kannalta tai miksei vaikkapa niin kuin koneteollisuuden kannalta niin kuin tärkeitä, jossa tarvitaan ammattiosaajia, ei joku metsäkoneen kuljettaminen tai maatalouden suuryksikön hoitaminen, niin ei se ole mikään jokamiestaito, vaan se vaatii ammatillista osaamista. Kyllä, ja se on erityisen tärkeää, että se löytyy siitä läheltä. Kyllähän se nähdään, että yritykset tekee sitten vahvasti, ja sieltä se osaajapooli monesti tuleekin siitä läheltä, että sitten mitä ehkä niin kuin korkeimmin koulutettuihin mennään, niin sitten se liikkuvuus on tosi suurta, mutta että kyllähän niin kuin nimenomaan tämä, että se niin kuin ammatillinen koulutus löytyy, ne on myöskin tärkeitä kehittäjätoimijoita sitten myöskin viemään sitä niin kuin yritysten arkea niin kuin eteenpäin ja totta kai ne niin kuin juuri nämä mainitut, mitkä täällä niin kuin korostuu myöskin toimialojen osalta, niin jos ei niitä olisi, niin kyllä aika lailla toista olisi vielä monet niin kuin mittarit täällä Itä-Suomen alueella. Ja koulutusta varmaan pitää olla tarjolla myös niin kuin siinä mielessä hyvin erilaisia, että saadaan sitten tavallaan myös niin kuin niitä puolisotyöpaikkoja tänne, että se on niin kuin oma haasteensa, että saattaa olla, että on helppo työllistyä niin kuin jollekin alalle, mutta sitten vaikeampi toiselle alalle. Se on juuri näin ja tiedätte, että kuinka paljon on viimeiset 2-3 vuotta keskusteltu siitä, että miten Suomeen pystyy tulemaan ulkomaista osaavaa työvoimaa ja miten ammattitaitoisesta työvoimasta todellakin on niin kuin puute. Mä olen sitä mieltä, että alueella Itä-Suomessa me itse pystymme tekemään paljon sen eteen siis, että tänne tuleva
opiskelemaan tuleva ihminen tai sitten puoliso niin kotoutuu. Että nämä on sellaisia asioita, missä me voidaan ihan alueella kääriä hihat ja päättää, että me halutaan, että Itä-Suomi kansainvälistyy, eli tänne tulee ulkomaisia ihmisiä työskentelemään ja me ehkä tarjoamme heille lapsille englanninkielistä koulutusta ja tämä on mun mielestä sellainen niin tahdon asia, että Migrillä on omat säädöksensä siitä miten Suomeen päästään ja tullaan töihin, mutta että tämä on mun mielestä hyvin tärkeä asia, että kun keskustellaan nyt tästä väestökehityksestä, joka tietysti on se, mihin yleensä sit sanotaan, että Itä-Suomessa väki vähenee ja sieltä lähtee kaikki pois, niin tätä mun mielestä meidän pitää lähteä nyt niin kuin taklaamaan. Ja on paljon toimenpiteitä, mitä me voidaan tehdä itse. Kyllä, toi niin kuin kansainvälistymiskehitys juuri siitä, että tiedetään jo nyt näiden tilastojen valossa, että kuinka paljon se keskittyy tietysti hyvin vahvasti se niin kuin jatkomuutotkin myöskin tuonne pääkaupunkiseudulle. Ja tässä on niin kuin juuri se kokonaispaketti tärkeä, mistä nostit esille, että se ei ole pelkästään vaikka perheessä se toinen, joka saa työn, vaan että on tarjolla sitten niin kuin molemmille ja vaikka nämä kansainväliset koulut tai juuri se, että minkälainen ilmapiiri ja ne pehmeät elinvoimatekijät, miten ne on kunnossa. Niillä on tosi iso merkitys ja juuri Itä-Suomessa on varmaan tärkeä vielä enemmän nostaa näitä pehmeitä elinvoimatekijöitäkin esille siinä nimenomaan, että minkälainen se asenne, ilmapiiri tai kaikki muut vielä siinä niin kuin tukemassa sitä että voidaan vahvistaa sitä vetovoimaa ja saada niin kuin myöskin näitä kansainvälisiä osaajia vahvemmin jäämään tänne. Näissä on tosi paljon mahdollisuus tehdä täällä. Ja sitten pitää huomioida, että Itä-Suomessa on erittäin paljon vapaa-ajan asuntoja, on mökkejä. Mä en uskalla veikata, enkä tiedä onko sitä laskettu, että mitä tapahtuu Itä-Suomen väkimäärälle noin puolet vuodesta. Siis lisääntyykö kolmanneksella? Hyvin mahdollista, että lisääntyy kolmanneksella. Ja ihan sama juttu koskee siis näitä monipaikkaisia ihmisiä ja lomailuita ja kakkoskuntalaisia. Millaiset on palvelut ja miten he kokee sitten niin kuin Itä-Suomen omakseen. Ja tämä myös liittyy kyllä siihen matkailuun, että tämä kansainvälistyminen. Et tiedän sen, että Lapin on sanottu kansainvälistyneen nimenomaan kyllä näiden matkailijoiden ansiosta, ja se varmaan osittain pitää paikkaansa. Tämä liittyy siihen, miten aktiivisesti nuoret opiskelevat kieliä ja ovat kiinnostuneet käyttämään kielestä. Että meillä on monta erilaista tapaa, että me avataan siis niin kuin Itä-Suomi myönteisesti sekä muille suomalaisille että sitten ulkomaisille turisteille ja ulkomaisille osaajille. Minusta tämä oli niin kuin keskeinen yksi semmoinen uusi havainto, kun tässä Viitoskäytävä-hankkeessa Destialla tehtiin tämä tulevaisuuskuva, niin kuin tehdä näkyväksi se, että tämä staattisen väestön vähenevä kehitys ei ole kuin yksi totuus tästä Itä-Suomen tilanteesta. Ja just tämä dynaaminen väestö, joka sekin ajatellaan ehkä virheellisesti, että se on vain niin kuin kesäasukkaita. Nyt meillä on ympärivuotisia vapaa-ajan ja erilaista kausiluonteisuutta. Että tämä kuva pitäisi tuoda tähän, että jos väki vähenee, niin tiettyjen palvelujen tarve ei vähene esimerkiksi. Että se elinvoiman mittari ei ole se vakituisen väestön määrä, vaan sanotaanko, että se vireys, mikä alueella on. Se on just näin, ja mä toivon, että niin kuin aluetutkijat ja kehittäjät kehittelisivät jonkinlaisia uusia mittareita. Että meillä on ainoastaan siis väestömäärä, liikenteen määrä ja mitä niitä muuta, siis muutamat parametrit. Ja sen perusteella sitten arvioidaan aika raakastikin, että mikä alue on kehittyvä ja mikä on huono. Ja varsinkin tähän Itä-Suomeen liittyen, niin kun muistelen kaikkia niitä juttuja, mitä olen lukenut, niin se lähdetään aina liikkeelle siitä, että väki vähenee ja harmaantuu ja ikääntyy. Ja ei edes tuoda ollenkaan tätä toista puolta, niin kuin sä just sanoit. Että kyllä siihen me tarvitaan muutos.
Se on juurikin näin, ja sitten aina jos elinvoimaa mitataan yhdellä tai kahdella mittarilla, se monesti menee vinoon, ja ennen kaikkea just tämä, että meillä ei ole riittäviä ehkä sellaisia niin kuin vakiintuneita mittareita siihen, että mikä on tämän dynaamisen väestön merkitys. Se ehkä tuli tässä vasta 2020-luvun erilaisissa selvityksissä, että on Telian matkapuhelinverkkodataa, jonka avulla voidaan osoittaa se, tai että mikä merkitys on vitoskäytävällä. Muistaakseni oli se yli 5% joka tapauksessa kesämökkejä, ja se määrä on ollut kasvavaa, niin nämä osaltaan tuo kyllä esille sitä, mutta se, että mikä merkitys sillä on aluetalouteen ja niin kuin tällaisena vaikutuksena juuri palveluiden käyttöön ja niiden tarpeeseen, ja meidän pitää huomioida koko ajan se, että minkä tyyppistä väestöä se on se joka niin kuin täällä käy kausittain, että niillä on erilaisia tarpeita, se koko ajan kehittyy ja siinä on Itä-Suomella ja tällä vitoskäytävällä hyvin isoja mahdollisuuksia, että niin kuin juuri Paulakin nosti tuon Lapin hyvänä esimerkkinä, että se on todella pitkä kaari, mitä kautta se on tullut nyt vaikka positiivisesti monilla aluekehityksen mittareilla nyt näkyviin, että miten tämä Lappi näkyy jo tällä pitkäjänteisellä työllä tässä matkailun kautta nyt niin kuin positiivisissa niin kuin medianoteerauksissa ja muissa, että tämä on kyllä hyvin tärkeää, että sitä niin kuin tarkastellaan sitä elinvoimaa monilla mittareilla ja tuodaan nimenomaan sitä esille, mikä vaikka tällä dynaamisella kausittaisella väestöllä on aluekehityksessä. Ja ihan nyt kun mainitsit tuon matkailun, niin jos ajatellaan, että miten me voidaan matkailussa oikeastaan yhdistää kaksi aivan erillistä toimialaa, niin jos ajatellaan terveysteknologiaa ja terveysteknologian vientiä, sitten me ajatellaan Kuopion yliopistollisen keskussairaalan osaamista ja tutkimustoimintaa ja niin edelleen. Meillä on aivan uusi bisnesalue tässä käsillämme. Mä en ole varma, muistaakseni väärin, mutta suurin piirtein terveysteknologian vienti toissa vuonna Suomessa oli jotain 2,7 miljardia, mutta Business Finland on kaavaillut, että se voisi olla 15 miljardia vuoteen 30 mennessä. Eli mieletön siis kasvumahdollisuus. Ja sitten kun siihen kytketään paitsi tämä terveysteknologian osaaminen, niin sitten tämä terveysturismi, tämä terveysmatkailu, joka on myös meillä aivan kyntämätön sarka. Ja tämä yhdistyy taas sitten matkailuun. Mä otin tämän sen takia esimerkiksi, että esimerkiksi tämmöisen toimialan kasvaminen ei vaadi tällä hetkellä käsittämättömiä investointeja. Koska nythän me ollaan siinä tilanteessa, että me joka päivä luetaan, että Suomeen on kaavailtu 200 miljardia erilaisia vihreän siirtymäinvestointia, joista on toteutuksessa ehkä 6 miljardia. No sitten me harmitellaan, että voihan harmi. Mutta siis meillä on toimialoja, joita pystyy boostaamaan ja nostamaan vähäisemmilläkin investointieuramäärillä kuin 100 miljoonilla tai heti miljardeilla. Yksi, joka minusta myös ajoittaa unohdetaan, että meillä on erilaisissa asioissa hyvin erilaisia ikäryhmiä, ja kun rupeaa miettimään joitakin asioita ikäryhmien kautta, niin siellä on tavattoman suuria potentiaaleja. Perinteisesti ajatellaan, että 65-vuotiaat eläkeläiset ovat, jos ne ei ole nyt hoivan tarpeessa, niin viimeistään 3 vuoden sisällä. Mutta tosiasiahan on, että on 8 jopa 90-vuotiaita enemmän matkustavia virkeitä eläkeläisiä kuin mitä he työaikana on tehneet. Ja siellä on mun mielestä paljon matkailupotentiaalia laajasti ja kaikkina vuoden aikoina löytämättä. Just näin. Joo. Kyllä, että sekä asumisen kohderyhmänä ihan toinenmoinen tämä ikääntyvät ja juuri se, että koska se väestö kasvaa kovin voimakkaasti, niin myöskin se palvelutarpeet on ihan erityyppisiä ja niiden kautta sitä voi miettiä ihan uusiksi ja tosiaan myöskin tämä kausiluonteisuus tässä hyvin tärkeä asia. Ja pitkien etäisyyksien maakunnissa niin juuri erilaiset digipalvelut, että Itä-Suomen kaiken kaikkinensa, esimerkiksi nyt Lapin ohella on aivan loistavia kenttätutkimusalueita tämmöiselle, että mitä kaikkea voidaan tehdä, miten erilaiset käytänteet toimii. Väestömassa on kuitenkin siinä mielessä rajallinen, että pystytään tekemään aika laajaakin tällaista testausta ja pilotointia ja saada sitten vinkkejä siihen, että miten esimerkiksi digipalvelut, terveyspalvelut, miten niitä kehitetään, tai liikkuvat terveyspalvelut tai monet muut, mitkä menevät asiakkaan luo sen sijaan, että asiakkaat tulevat palveluiden luo, niin tämä olisi hyvä.
Sen verran ehkä palaan vielä sinne yrityspuolelle, että ihan samalla tavalla kuin siellä seurataan tietyillä mittareilla, että onko alue elinvoimainen vai ei. Tuossa puhuttiin väkimäärästä, niin samalla tavalla jotain niin kuin kuljetusmääriä, niin niitähän katsotaan niin kuin kuutioina tai tonneina tai jonain niin kuin mittayksikkönä, mutta joidenkin alojen osalta niin kuin se oikea mittayksikkö olisi arvo. Ja se on niin kuin äärimmäisen vaikea saada näkyväksi, että minkälaisia arvoja viitoskäytävällä syntyy. Ja minusta on niin kuin kiinnostavaa olla tässä matkan varrella huomata, että viitoskäytävällä syntyy semmoisia arvoja, joita ei missään muualla Suomessa synny. Mutta ne on niin kuin äärimmäisen vaikea saada näkyviin. Et jos ajatellaan esimerkiksi, että Kajani-Otanmäessä tehdään kutakuinkin kaikki Helsingin ja Tampereen ratikat, niin näkyykö se jollakin tavalla niin kuin oikealla tavalla, että tämmöinenkin helmi on täällä niin kuin joidenkin mielestä keskellä korpea. Ei varmasti näy siis, jos ajatellaan tilastointia. Sä tunnet itse tämän alan erittäin hyvin. Et se on justiin näissä mittarikohdissa, missä mun ja varmaan sinunkin mielestäni niin Itä-Suomi jää silloin harmittavasti niin kuin kapeikkoon. Että onko lienee rohkea väittää, että Itä-Suomen vähäliikenteisillä teillä liikkuu huomattavasti enemmän euroja kuin vaikka X-alueella. Ihan taatusti voidaan väittää näin. Ja sen takia tietysti meille on myös nämä väyläratkaisut ja tierataverkostot ja niin edelleen niin erittäin tärkeitä. Kyllä se täällä tietyllä tavalla niin kuin harmittaa, että kun puhutaan Suomen vientieuroista, niin ne on niin kuin suuria pylväitä rannikkosatamien satamissa, mutta eihän ne nyt siellä laitureilla synny ne tuotteet, eikä ne synny siellä tuotantolaitoksillakaan, jos ne raaka-aineet ei saada täältä verisuoniston kautta täältä Itä-Suomesta ja viitoskäytävältä sinne jalostettaviksi. Mutta tämä arvoketjun niin kuin alkupää, joka on niin kuin se, joka mahdollistaa, että ylipäätään mitään Suomessa tapahtuu ja Suomen kansantaloudelle tulee vientieuroja, niin se ei niin kuin näy ollenkaan missään. Sitä ei noteerata. Joo, se on juuri näin. Tietysti tilastot aina sumentaa sen, että yritystoiminnan osalta menee pääkonttoreittain tai sitten on se yhtä lailla tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminnan osalta, niin sekin menee pitkälti pääkonttoreittain se tarkastelu ja juuri tämä haaste, että se ei tule tietenkään niin kuin tilastojen kautta näkyville, mutta että ihan mielenkiintoinen oli nyt, kun tämä XAM on tehnyt tätä niin kuin aineettoman pääoman osalta tietokantaa siitä niin kuin IPR-aktiviteetista, niin tuo kuitenkin aika hyvin esille sen, että kuinka paljon myöskin Itä- ja Pohjois-Suomessa ja vaikka tämän vitoskäytävän niin kuin varrella myöskin sitä aineetonta pääomaa muodostuu ja minkälaisia patenttitavaramerkki, mallisuoja-aktiviteettia täälläkin yrityksistä löytyy, että juuri se tuo niin kuin hyvin esille, että se ei ole, vaikka se on keskittynyt totta kai tiettyihin keskittymiin ja suuriin kasvukeskittymiin ja kasvukeskuksiin erityisesti, mutta että sitä syntyy paljon täälläkin ja se niin kuin hyvin tuo sen näkyväksi, kuinka paljon myöskin siinä vitoskäytävällä on sitten merkitystä eri aloilla, että ei pelkästään tosiaan niin kuin vain tietyille toimialoille, vaan aika laajasti mitattuna. Se on aivan erinomainen se sun IPR-kartta. Mä ainakin tulen käyttämään sitä, koska siinä todella hyvin näkyy, että miten tiheätä on täällä Itä-Suomen alueella. Ja sekin on sellainen asia, mikä ei yleisesti ottaen ole nämä IPR-investoinnit tai sijoittumiset, niin tällaisia mittareita me tarvitaan lisää. Joo, se on aina kun yhtä mittaria tuijotetaan, niin helposti hämärtyy kokonaisuus. Tämä on hyvä, mitä Patrik toi esille, että varsinkin näissä niin kaivataan sitä monipuolisuutta. Joo. Ehkä monesti tällaiset tarinat tai niin kuin yritysesimerkit ja nämä klusteriesimerkit, mitä osaamista siellä lopulta on ja missä se niin kuin lopulta tai mitä se vaatii, että jossakin
tuote muuttuu vientieuroiksi tai näin poispäin, niin se on sillä tavalla niin kuin tärkeä purkaa auki, että se aika yksinäpaista on monesti se uutisointi tai mediassa näkyvää, että missä se arvo syntyy. Minusta tässä Viitoskäytävä-hankkeessa on onnistuttu hyvin siinä tavoitteessa, että pyritään niin kuin visualisoimaan asioita uudella tavalla, että jos me vaan niin kuin niillä perinteisillä mittareilla niin kuin mukamas ennustetaan tulevaisuutta tai kuvataan tulevaisuutta, niin mehän ollaan silloin niin kuin menneisyyden vankeja. Eihän kukaan myöskään autoa aja katsomalla koko ajan peruutuspeiliin. Katse pitää olla siellä edessäpäin, ennakoida ja miettiä, että miten ne Viitoskäytävän vahvuudet ja mahdollisuudet edelleen kehittävät tätä käytävää. Siinä on meille haastetta, että miten me alamme katsoa tätä meidän aluetta ja Itä-Suomea niin kuin toisin silmin. Nythän on tullut paljon uusia elementtejä, kokonaisturvallisuus, ylipäätänsä tämä meidän geopoliittinen asema ja niin edelleen. Että nämä on tällaisia uusia juttuja, mutta justiin se, mikä Valtteri oli sun väitöskirjassa, siis tämä alueiden kyky uudistua, oliko se näin? Oli. Siis se, että kyetäänkö me uudistumaan, ja sehän vaatisi sitten sitä, että me alettaisiin käyttää itse rohkeasti uusia mittareita ja arvottamaan itseämme vähän toisella lailla, että meidän ei tarvitse mun mielestä enää tehdä niin hirveästi sitä kilpalaulantaa etelän ja lännen kanssa, mitä niillä on ja mitä meillä ei ole, koska mä oon hyvin vahva ja vakuuttunut siitä, että meillä nämä omat olemassa olemat vahvuudet ja toimialat ja koko tämä kokonaisuus, niin se on ihan solidia. Että se on aidosti sellaista, että tämä Itä-Suomi pärjää tulevaisuudessa. Joo, mä olen samaa mieltä, että tämä niin äärimmäinen kaiken monipuolisuus on niin kuin Itä-Suomen se suuri vahvuus ja mahdollisuus. Ja meidän ehkä niin kuin yksi, mitä pitäisi itsekin pystyä tekemään paremmin, on kuitenkin pois oppia tietystä vanhasta. Semmoista vanhasta, joka on niin kuin rasitteena sillä tavalla, että se niin kuin vie huomion väärin asioihin, se sitoo resursseja pois sieltä kehittämisestä. Että paljon rohkeammin niin kuin ottaa etunojaa tulevaisuuteen kuin mitä tähän asti on tehty. Aivan ehdottomasti. Ja on tärkeää, jos vielä niin kuin juuri näistä isommista kehityskulusta lähtee, että meillä on samanaikaisesti ihan valtavia yhteiskunnallisia muutoksia samaan aikaan käynnissä, on ollut pitkään käynnissä, on se sitten kyse tosiaan isoista megatrendeistä kaupungistumisesta tai sekä Euroopassa että Suomessa erityisesti tämä ikääntyminen ja väestön demografia muutokset ja sitten juuri tämä vihreä siirtymä ja digitaalinen loikka, mitä tässä ollaan tekemässä ja tällaiset kysymykset, mitkä yhtäkkiä muutti asioita, on se sitten koronakriisi tai Ukraina-sota, Venäjän hyökkäyssota sinne, niin näissähän monissa kun katsotaan niitä niin kuin, että on ollut Itä- ja Pohjois-Suomen tarkasteltu vain niiden negatiivisten niin kuin trendien valossa, että kuinka väki lähtee tai kuinka se keskittyy kasvukeskuksiin ja näin poispäin. Että näissä on niin kuin tiettyjä rakenteellisia ja toimijuuteen liittyviä lähtökohtia, jotka ei ollut ehkä tähän mennessä Itä- ja Pohjois-Suomelle monilta osin suosiollisia. Sitten se on niin kuin keskustelukin vellonut niiden ympärillä, kun taas sitten olisi voitu nostaa paljon näitä isoja mahdollisuuksia, mitkä liittyy ja keskittää se huomio niihin. Että tämä on musta niin kuin ollut se surkea puoli niin kuin tässä itäisen Suomen tai itäistä Suomea koskevassa keskustelussa, että niin kuin se on keskittynyt niihin vain surkeisiin asioihin ja se on ehkä saanut niin kuin täälläkin sen, niin kuin, että niitä hyviä asioita ei ole osattu nostaa esille välttämättä, ei mediassa eikä muuten. Ja toiseksi sitten vielä tämä niin kuin kansallinen aluepolitiikka on viime vuosikymmenen aikana siirtynyt aika pitkälle taka-alalle ja vähän niin kuin jättänyt kaikki oman onnensa nojaan, että paljon ei ole sellaista niin kuin aluekehityksellistä tukea välttämättä tullut siihen, joka olisi niin kuin yhdistänyt voimia. Päinvastoin on ehkä niin kuin eriyttänyt ja lyönyt kiilaa myöskin tähän Itä-Pohjois-Suomeen ja lännen etelän välille, että tämä on minusta niin kuin toinen haastava kysymys siinä samalla, kun nämä isot muutostrendit on keskittynyt se keskustelu vain näihin huonoihin asioihin. Ja sitten vielä niin kuin tässä se, että pikemminkin nostettaisiin Itä- ja Pohjois-Suomessa näitä vahvuuksia esille ja se, että kokonaisturvallisuus tai biotalouteen liittyvät mahdollisuudet, niin olisi niitä, missä täällä on paljon hyvää aktiviteettia ja tekemistä ja niistä voisi paljon enemmän kertoa eteenpäin. Meidän pitää ottaa johtajuutta niistä asioista ja ottaa rohkeasti esiin niitä asioita, millä me argumentoimme. Ja jos ajattelee
poliitikkojen ja hallituksen näkökulmasta niin on puhtaasti järkevää ja on puhtaasti fiksua, että esimerkiksi Itä-Suomi ja Pohjois-Suomi myös saavat ne aluekehitysrahat, mitkä tänne niin kuuluvat, niihin on tietyt kriteerit, harvaa asutusta ei voi pyyhkiä semmoisenaan pois. Ja entistä vahvempaa vaikuttamista sitten EU-hun ja kansainvälisille areenoille. Et mä luulen, että sieltä tulee meille myös sellaista näkymätöntä tukea. Se, että me ollaan NATO-jäseniä, niin, se on valtava muutos. Me ei olla vielä nähty sen konkretisointia täällä ruohonjuuritasolla täällä Itä-Suomessa, mutta mehän tiedetään, että NATO toimii koko ajan ja mikä on Naton merkitys sitten niin kuin aluekehitykseen ja tämmöiseen alueelliseen toimeliaisuuteen ja ylipäätänsä elinkeinojen kehittämiseen ja kasvamiseen, niin se on varmasti positiivinen, mutta me emme näe sitä nyt ihan juuri. Ehkä vielä palaan sen verran taaksepäin, että meidän pitäisi ehkä itsekin osata miettiä sillä tavalla, että jos jotkut lukumäärät vähenevät, niin se ei välttämättä tarkoita, että asiat huononevat. Sehän on voinut tarkoittaa tuottavuuden kasvua, se on voinut tarkoittaa uusia arvonlisiä, tai se on voinut tuottaa parempaa laatua. Meillä on erittäin paljon myöskin semmoisia, vaikkapa palvelupuolella tai matkailun puolella, semmoisia käyttämättömiä laadullisia potentiaalia. Muut ovat niin kuin kateellisia, kun Viitoskäytävällä on kaikkea sitä tarjolla. Juuri näin. No, tässä on sivuttu ehkä sitä, josta ajattelin, että lopuksi voitaisiin keskustella, että kuinka niin kuin oikeanlainen mielikuva tästä Viitoskäytävästä noin ihmisten mielissä ja julkisuudessa on paljon jo tullut esille, mutta miten sanoisitte, että vastaako tämä Viitoskäytävän ja Itä-Suomen julkikuvaa, niin vastaako se kuinka hyvin tai huonosti tätä nykytodellisuutta? Mä voisin aloittaa. Ei vastaa ainakaan jos ajatellaan ihan valtakunnan muutamia medioita, että kannattaisin lämpimästi, että toimittajat jaksaisi ajaa Kutostietä vähän ylemmäs, kun ne jää sinne Parikkalaan ja Lappeenrantaan ja Imatralle ja silloin surkutella, että venäläiset on jättäneet Suomeen ja niin edelleen. Että kannattaa tutustua siis erittäin tärkeään ja mielenkiintoiseen ja Suomelle eritoten todella tärkeään niin alueeseen. Eli puhutaan nimenomaan Itä-Suomen laajasta vyöhykkeestä. Että kaikki toivotamme tänne niin tervetulleeksi. Että kyllä se kuva on väärentynyt, se on osin vanhentunut ja stereotypioiden vellomaa. Että meillä täällä paikallisilla ihmisillä meillä on sitten oma velvollisuutemme, että me käännämme sitä kelkkaa ja tuomme sitä toisenlaista modernia, nykyaikaista, eteenpäin menevää kuvaa Itä-Suomesta. Joo, just näin, että kyllähän se niinku harmittavaa on, että niinku varmaan suurimmalle osalle on sitten Hesarin tai monien muiden medioiden kautta tullut sitten se kuva, että kun on ajeltu tyhjentynyttä maaseutua tai että niinku se kuva on siitä, että viimeinen sammuttaa valot, että tämä on niinku todella vaarallista sellainen niin kuin henkisen ilmapiirin kannalta, että et niin kuin lytätä sitä monta niin kuin arvokasta työtä tai sitä, mitä on tehty niin sitten se maalataan tällaiseksi niin kuin, että idässä ei ole menestymisen eväitä, vaikka tilanne on aivan toinen ja monet näkee sen täysin käänteisesti oman arjen kautta tai sitten, että se niin kuin koko alue niin kuin pistetään yhden niin kuin, uutisen alle, vaikka todellisuus on se, että pitää monesti katsoa niin kuin monella harpilla, että minkälaisia kasvupisteitä tai muita, kun mennään myöskin kuntatasoa syvemmälle, niin kuinka paljon sitä vireyttä sitten loppuviimein on, niin se on ehkä se niin kuin tärkein mielikuvien oikaisu on myöskin sen rakentavan keskustelun paikkaa, että nyt kun on isoja investointeja pohdinnassa ja nähdään, kuinka paljon vaikka tähän vihreään siirtymään niin kuin liittyy ja kuinka se on tuotu niin kuin volyymina esille, niin se, että ensimmäisenä mietitään, että kuinka ne saadaan tänne Suomeen ja sitten vielä niin kuin alueella se, että täällä on hyvin paljon yhtä lailla niitä investointeja vireillä, missä on potentiaalia ja juuri sitä keskittynyttä osaamista, että nämä monesti jää niin kuin juuri tämän keskustelun taakse mikä nyt on ehkä valtamedioissa tullut. Tämä on ollut yksi keskeinen tavoite tällä Viitoskäytävän hankkeella
tuottaa semmoista tietoa, jota ei ole aikaisemmin ollut koska tämmöisen niin kuin asioiden perustelemiseen ja tavallaan niin kuin oikeiden faktatietojen esittäminen, niin ne pitää vaan niin kuin selvittää, jotta voi niin kuin vääriin mielikuviin vastata oikealla tiedolla. Me tarvitaan itsetunnon kohotusta ja sitä nyt esimerkiksi viitoskäytävän tutkimustulokset ja haettu tieto niin kyllä niin kuin vahvistaa. Kiitoksia teille tästä keskusteluhetkestä. Oli antoisaa keskustella, että miltä viitoskäytävän nykyisyys ja ennen kaikkea tulevaisuuden kehitysnäkymät oikein niin kuin yrityselämän ja aluekehityksen tutkimuksen näkökulmasta näyttää. Kiitos. Kiitoksia kovasti. Kiitos.